mutta tällä kertaa mitään superlähtöä. Ei päässyt Michael Schumacherin ohi, mutta kohta nähdään sitten, mikä on Räikkösen ero Rubens Barrichelloon, kun tässä saadaan ihailla Michael Schumacherin takaa jo. Hän on ainoastaan puolen sekunnin päässä Jenson Buttonista, eli kärki on erittäin jännittävä, erittäin tasainen ja tiukka samalla kuin Kimi Räikkönen ajaa neljännen kierroksen. Tällä alkavat sitten jo aika lailla varmuudella paljastua. Barrichello myöskin tällä hetkellä siis erittäin hyvässä vauhdissa ja tuolla varikkokierroksella, varikkokäyntikierroksellahan tuhrautuu. Eikin tällä ajaa nyt kyllä kovaa vauhtia Kimin takana, pari kymmenystä per kierros. Barrichello kaventaa eron Räikköseen 3,8 sekuntia, tässä näkyy järjestys. Räikkönen, Barrichello, Button, Schumacher 7 sekunnin sisällä toisistaan ja Jarno Trulli on jäänyt jo 13,7 sekuntia. Eli tällä hetkellä näyttää eikä siltä, että Räikkösen, Barrichellon, Jenson Buttonin ja Michael Schumacherin kesken käydään taistelu aivan tuosta terävimmästä kärjestä. Joo, ja siinä on ilmiselvästi Trulli nyt pidättelee David Coulthardia ja ehkä myöskin Juan Pablo Montoyaa. Ja uskoisin, että on ajan kysymys, koska ainakin Davidin pitäisi yrittää Trullista ohitusta, mutta kuten niin kuin moneen kertaan on... Samaa hyökätä siinä, mutta jäi sitten vähän tonne taakse ja Alonso jäi pahan paikkaan, jäi siihen Mark Cheneen taakse. Ohittaminen olisi ollut tosi vaikeaa, voi olla, että oli ihan viisas ratkaisu tulla nyt sisään. Schumacher neljäntenä ja tuossa noin 7 sekuntia ehdittiin pistää bensiiniä sinne Alonson autoon. Se tarkoittaa täällä 87kin sen verran, että jos tuo bensiini määrä, mitä sinne ehditään laittaa, sanotaan, että noin 8 sekuntia Schumacherin autoon, se tarkoittaa suurin piirtein 100 kiloa, mitä sinne pystytään siinä ajassa pumppaamaan, ja se tarkoittaisi kyllä sitten sitä, että seurasta, eli siinä nyt ei suurempaa hätää Giorgiolla ollut, vähän lähti Jordan auto käsistä ja sitten ei muuta kuin takaisin radalle, kun tässä olemme Fernando Alonso kyydissä. Alonso tällä hetkellä kymmenentenä. Lyötävissä, ellei sitten tapahdu jotain odottamatonta. Räikkönen tuli siis ensimmäisen kerran sisään kierroksella 11, Michael Schumacher kierroksella 15, kun tässä Webberin ja Alonson välinen ero on vaikeaa. Kolmantena siis Jenson Button, hän on jäänyt kärjestä 8 sekuntia ja Rubens Barrichello jo yli 9 sekunnin päähän. Räikkösen auto kulkee tällä hetkellä siis aivan erinomaisesti, kun tässä Fernando Alonso. Alonso ajaa takaa yhdeksäntenä olevaa Mark Webberia. Tiiviisti etsii ohituspaikkaa, mutta ei tunnu sitä helposti löytävän. Renault-vauhti ei ihan riitä ja niin kuin tiedetään, niin ohituspaikan löytäminen tälläkin radalla on äärimmäisen vaikeaa. Alonso kuitenkin kaikkensa tekee, niin kuin nämä kuvat kertovat. Olisi mielenkiintoista nyt sen välillä ja Kimi tekee jatkuvasti vähän nopeampia kierrosaikoja kuin Schumacher, mutta vauhti ei sitten nekin. Se ei ihan riitä ohitukseen, se ei ole kauhean helppoa sitä ohituspaikkaa löytää. No näinhän se. Ja Räikkösen kommentit muistamme tuolta tämän kauden alkuvaiheesta, kun Kimi oli vähän turhautunut siihen, että käydään sijasta 10 kamppailua Jordanien kanssa, niin tällä hetkellä se tilanne ei ole enää kuitenkaan onneksi niin, vaan tällä hetkellä käydään kärkikamppailua välillä Michael Schumacher. Kaikkein nopeimman kierroksen tällä kierroksella 26 on nostanut itsensä David Coulthardin ja Jarno Trullin edelle viidenneksi. On toki melkein 14 sekuntia sitten Barrichelloa jäljessä, mutta vahvaa työtä on Montoya tehnyt. Montoyahan aloitti kilpailun 7. No niin, siinä on tietysti huolestuttavaa se, että oletettavaa on, että Michael Schumacherin auto on aika paljon painavampi kuin Kimi Räikkösen auto, koska noiden varikkopysähdysten ajankohta ja siellä käytetyt ajat vähän viittaisivat siihen, että eri taktiikalla nämä herrat ovat liikenteessä samalla kuin Jenson Button tulee varikolle. Nyt sitten Kimi Räikkösen kyytiin. 31 kierrosta vielä matkaa maaliin. Räikkönen keskisektorille pohja-aika, eli nyt näyttää Kimin auto ainakin kulkevan erittäin hyvin. Räikkönen on kakkosena edelleen ja on viiden sekunnin päässä Michael Schumacherista. Ja nyt Kimillä on ainakin... Jotenkin tulee mieleen se, että aikanaan Mika Salon ajassa muutama vuosi sitten Toyotalla, niin hänellekin muistaakseni tapahtui samaa, mutta tämä täytyy myöhemmin tarkistaa. David Coulthard tulee sitten varikolle sieltä 5, joka tällä hetkellä painelee karkuun. Sumi viimeinen kierros 1.20 tasan, kun Kimi Räikkönen 1.24, mutta tässä kohtaa puolestaan Sumilla on sitten kevyempi auto. Ja katsotaan, mihin se ero nyt sitten taipuu. Aivan toistensa perässä ja tässä nähdään Montoyan silmin tämä taistelu, kun siitä sitten poistuu Jarno Trulli tuosta edestä varikolle. Ja näin ollen sitten Fisikella ja Montoya jatkavat tuolla kierroksella 32 ja nyt katsotaan, mihin riittää Montoya vauhti. Kun katsotaan nyt perän jälkeen täsmälleen samana. Juan Pablo Montoya ahdistaa Giancarlo Fisikellaa, joka on ajanut toistaiseksi vain yhden varikkopysädyksen tämän kilpailun aikana. Schumacher siis kärjessä 24 sekunnin erolla Kimi Räikköselle, eli nyt se ero alkaa sitten jo riittää kärkipaikalle paluu. Se on aika jännä tilanne Juan Pablo Montoyasta, joka ajaa siellä 6 aina tuonne Takuma Satoon asti. Tässä on odotettavissa, tapahtuu sitten kärjessä mitä tahansa, niin aika ankaraa vääntämistä tuolla sijoista
8-11. Jarno Trulli on toki nyt jo pudonnut tuosta Takuma Sarosta yli 11 sekuntia Jarnon ajassa. 9 edellinen kierros, kun Kimi Räikkönen kakkospaikalta 1:20.1. Ja tällä hetkellä kyllä rehellisyyden nimissä alkaa näyttää siltä, että Kimi Räikkönen ajaa tänään tuosta kakkospaikasta. Schumacher näyttää jälleen kerran menevän menojaan. Toki myöskin Schumacherille saattaa sattua ja tapahtua. Sitä vaan sattuu ja tapahtuu niin äärimmäisen harvoin toiselle, kun taas eräille toisille sitä tuntuu tapahtuvan vähän tarpeettomankin usein. Joka tapauksessa Räikkösen sijoitus on tällä hetkellä hienosti toinen. Barrichello on Räikkösestä nyt 4,8 sekunnin päässä ja nämä herrasmiehet ajavat keskenään hyvin tasaisesti. Kimi oli kymmenyksen nopeampi edellisellä kierroksella hetkellä. 0,3 sekuntia, 0,4 sekuntia se ero tällä hetkellä on ja ei siinä kyllä. Kimi ei jätä tuohon kyllä mitään väliä tietenkään, mutta ei se paikka, se ei vaan löydy ja se tuntuu kyllä turhauttavalta. Toisaalta, vaikka ohi pääsisikin, niin silti Schumacher on tällä hetkellä erittäin hyvässä tilanteessa, koska pitää mielessä, täytyy koko ajan pitää se, että Kimi täytyy kerran vielä sisään tulla. Se on olla Bridgestonein renkailla, kun tullaan varikkokäynnin jälkeen radalle, niin pari ensimmäistä kierrosta on vähän tahmeempia ja sitten sen jälkeen, kun nuo renkat alkavat toimimaan paremmin, niin sitten vauhtikin paranee ja tätä vähän heikommin toimivia renkata pystyy nyt Kimi omalla tavallaan hyödyntämään ajamalla aivan tuohon Schumacherin perää ja jopa kyttämällä ohitusmahdollisuutta. Ja Schumilla on tietysti vähän raskaampi tuo polttoainekuorma tällä hetkellä. Kimillä se on koko ajan kevenemään päin ja Schumilla sitten taas periaatteessa ihan täyslasku. Taistelee viimeisestä pistesijasta 0,8 sekunnin päässä, kun tässä Fernando Alonso, joka on sitten kymmenentenä nimenomaan ajaa takaa Felipe Massaa. Kyllähän on huikean tasainen letka, jos katsotaan tuota kärkeä. Tämmöinen ei ole helppoa ja nyt tässä kohtaa pitää ruveta todella toivomaan sitä, että se ei ole helppoa. Nimittäin Barrichello todella ottaa Kimiä kiinni kierros kierrokselta hitaasti, mutta varmasti ja toisaalta vähän kerrassaan kasvaa tuo Schumacher ja Räikkösen välinen ero. Eli ellei siellä hallitsema maailmanmestarin virhettä nyt tee, niin Kimin kannalta alkaa näyttää siltä, että tuo voittokamppailu, se on mennyttä 2,8 sekuntia on Schumacher ja Räikkö, koska hetken kuluttua jälleen Mihail Schumacher kartaa juurikin tällä hetkellä, lähestyy jälleen tätä pääsuoraa. Ja ei ole kyllä, tuo näkee silmällä tuon eron, että se ei ole enää kovin kuin 0,8 sekuntia tuota eroa. Ja mielenkiintoinen kisahan on nähty. Tietysti toivoisin, että radalla olisi pari ohituspaikkaa enemmän, niin oltaisiin nähty vielä vähän enemmän tätä todellista taistelua. Eikä ainoastaan sitä, että periaatteessa tuossa nyt voisi lähteä ohi, jos paikka olisi, kun se paikan löytäminen tuntuu olemaan niin äärettömän vaikea. Vielä mennään 4 kierrosta ja tässä olemme siis Jenson Buttonin kyydissä. Hän on kärjestä 9 sekunnin päässä ja siis tällä hetkellä neljäntenä edellä Rubens Barrichello, joka on mennyt, niin kuin tämä kuva kertoo, sen verran kauas, että samoihin kuviin ei enää tuo punainen auto ehdi, vaan on mennyt jo menojaan, vaikka ei siinä ole sekunneissa sitten kuitenkaan kuin 3,7 sekuntia eroa. Ja Barrichello, Räikkönen, taistelupari, siinä on reilu 1,5 sekuntia suomalaisen eduksi edellisellä kierroksella. Katsotaan, mikä on tilanne, kun hetken kuluttua täyttyy kierros. 57, 1,4 sekuntia on edelleen tuo ero, eli Räikkönen Barrichello sijat 2 ja 3, kun Schumacher on ajanut sitten omaa vauhtia jo karkuun 4 sekunnin päähän Räikkösestä. Kyllä se siltä vaikuttaa, että Kimillä toi on aika hyvin hallussa toi homma, että